Moi kaikki, mä olen Jussi Kalle, jota on myös muinan Jusujoniksi haukuttu. Tai siis, äänestähän te kuulette, että varanäyttelijähän se on täällä. Ja kyllä, arvasitte täysin oikein. Täällä on Eat Speaks juontamassa tätä Ripulin kirkasta videota. Älkääkä siis tuomitko tätä videota ennen kuin katsotte loppuun. Vaihtuuhan salkkareissakin välillä näyttelijät, joten miksei täällä YouTubessakin. Ja ennen kuin aloitetaan tämä huippulaadukas video, jota kukaan ei tule enää huomenna muistamaan, niin jaaritella nyt liirum laurum kaikenlaista paskaa tähän näin. 10 minuutin mittaista videota mä en pysty varmaan saamaan tästä videosta, mutta paskaa voidaan aina jauhaa. Ja sehän on aivan sama mitä paskaa mä jauhan tähän näin. Puolet teistä liian tyhmä ymmärtääkseen yhtään mitä ja loput puolet on skipannut tän. Ja ennen kuin mennään videon pariin, muistakaa tilata tää kanava ja tilatkaa vaikka Edgepeak samalla. Mun on pitkään pitänyt paljastaa teille rakkaat paskajauhannan kuuntelijat, että me eletään kaikki simulaatiossa ja tässä simulaatiossa aurinko kertaa maapalloa, joka ei ole pyöreä vaan litteä kuin lettu ja alisa ei ole litteä vaan tik. No niin, ja siitä tuli vähän punapilleröintiä teidän naisille ja herroille. Anteeksi, nyt tuli vähän sukupuolioletusta. Siis, piti sanoa, että hyvät naiset, herrat ja kehopositiiviset läskivalat, Tämän videon aiheena on, että Niilo 22 on alfa, koska sitä ei kiinnosta vittua kaviha-kommentit. Ei ketään kiinnosta. Kyllä, kuulitte aivan oikein. Tämän videon aiheena on itse Lempöölän keistari, ja hänen suhtautuminen YouTuben vihakommentteihin. Te kaikki tiedätte, että YouTuben kommenttiosio on internetin todellinen deep web ja vihakoneisto. Jokaisen videon kommenteissa haukutaan tubettajia ja muita kommentoja maasta taivaaseen. Kontrasti erään toisessa suosittu videopalvelun, joka siis alkaa peleen loppu hubiin. Kommentti välillä on kuin teatan oikean naaman ja se fotosopattujen kuvien välillä. Eli siis aika suuri. Siellä hubissa ei esiinny mitään viha vihakommentteja. Vaikka se hubittaa olisi vaikka Vantaan kokoinen läski, niin silti siellä on kymmeniä positiivisia kommentteja sanomassa, että kuinka kaunis ja kuuma hän onkaan. Näin ei ole YouTubessa. YouTube-kommentti, on paikka ihmisellä hirviöitä, järkyttäviä, tunteettomia, välinpitämättömiä hirviöitä, joita he todella ovat. Tämä YouTube-kommentti, on vihapuhe, on saanut monet tubettajat lopettamaan tai kyssaamaan itsensä. YouTube on todellinen nyrkkelykehä, jossa vain raaimat selviävät. Jopa tämän kanavan aikaisempi näyttelijä kestänyt suurta vihapuhetta, joten hän päättyy kyssaamaan itsensä vetämällä ES yli annostuksen ja hän on nytten koomassa painakaa F-chattiin nyt samantien. Mutta on yksi tubettaja suurus, joka ei välitä. Häntä ei kerta kaikkiaan kiinnosta, vaikka jokaista hänen videotaan dislikka raidataan ja hän saa satoja vihakommentteja. Joka ikiseen videon. Hän on, nyt tulee drumroll. Hei, editoja muista editoida, tää drumroll niinku... Kuulostipa paskat, mutta eipä siinä mitään. Tämä suuri tubettaja, joka on immuuni YouTuben vihaarmeijalle, on... Arvasitte oikein, Ed speaks. Eetu ei välitä vihaajista, vaan hän on laittanut jauhot vihaajien suihin kuin mikäkin miselin kokki. Anteeksi, nyt ohjaaja vihassa nähdään tätä lappua. Tuolla venatka mä, lu, mä luo, mitä siinä lappus lukee. Ai, mitä siinä luki, vaan että sä saatat saada ensi yönä kiveskiertimen, jos et nyt tilaa tätä kanavaa. Joten jatketaan videota. Eetun lisäksi on toinen, joka ei välitä mistään mitään. Eli lempöylän keisari, eli Niilo22, suosittu tiktokkaaja. Niilon kommenttiossa on maailman pahimman vihapuheen pesäke. Siis, unohtakaa kaikki isikset ja koulujärjat. Niilon videoiden kommenttiosassa pesi vihaisinta puhetta, mitä löytyy koko internetistä. Ja internetti on suuri paikka, joten tiedät kuinka vihaista se siis on. Kommenteissa koko ajan vitsalle ja pilkataan Niiloa. Ja mitä Niilo tekee? Hän jatkaa tubettamista. Pihaa ei kaikkiaan kukaan kiinnosta, koska he ovat nuupadeja. Sä nobody. Ei sua kukaan kiinnosta, ei. Mä en tiedä, mikä on Niilon salainen resepti vihakommenttien suodattamisen. Onkohan se kenties lukihäiriö, joka saa vihakommentit muuttumaan kiva kommenteiksi, vai mikä se on? Mutta suosittelee samaa reseptiä jokaista internettiä käyttävälle ihmiselle. Niilo on osoitus siitä, että se mikä ei tapa, se vahvistaa. Kymmenien tuhansien vihakommenttien myötä niillä on vahvempi kuin koskaan ja edelleen jaksaa joka päivä toivottaa hyvää huomenta ja hyvää yötä faneilleensa. Mä pidin surullisena aika pitkään, kuinka paljon Niiloa vihataan internetissä. Mitä hän on tehnyt ansaatakseen sen kaiken? Mutta huoleni häivenivät, kun tajusin Niilon olevan immuuni internetin vihakoneistolle. Niilo pistää vihaa ja turpea kuin itse Conor McGregor. Niil on erittäin hieno mies. Ja ottakaa kaikki mallia Niilosta. Siis kysykää itseltänne, miksi internetin pitäisi mennä edes tunteisiin, siis oikeasti. Ei nettikiusaamista ole olemassa. Sen kun suljette vaan näytön ja niin kävelkää pois ruudun luota, ei se siis vaikeampaa ole. Ja kiusaaminenkin on vain osa luonnonjärjestystä. Emmehän me halua luonnonjärjestystä keikauttaa. Emmehän. Ja nyt anteeksi tästä skitsofreenisesta paasauksesta, missä ei ole mitään vitun ideaa, Videon budjetti oli tiukilla ja äiti käski mennä nukkumaan jo tunti sitten, joten nyt täytyy lopetella. Muistakaa tilata tämä kanava ja Niilon kanava, ottakaa sekin haltu. Ja olkaa ottamatta mitään tosissaan, koska me kaikki kuollaan kuitenkin. Ja niin kuin kukaan vanhus ei kuolin pedillä tule sanomaan, että oisinpa tehnyt enemmän töitä, niin he eivät myöskään tule sanomaan, että oisinpa itkeni ja valittanut enemmän netin vihakommenteista. Kiitos! Tää oli Jusun uusi video, ja me nähdään ensi videon parissa. Tai siis, mä saan varmaan potkut näin paskan videon takia. Mutta te tututte varmaan näkemään oikean näyttelijän, jahka se on herännyt koomasta juoton ES-yliannostuksen. Ja siihen asti, hei hei! PS. Tilaa kanavan vitohoma.